Mutta vaikka kelee, se on, mä katson täällä, ja se on ehkä päivä 5 tai 6 menossa tällä hetkellä. En ole ihan varma. Mutta joka tapauksessa voitetaan taas yksi Bedwars-peli, wuhuu. Lucky Rush-mappina tällä kertaa se ei vielä lähtenyt tulemaan. Ottaa ihan ensi tonne ja puuta. Että ihan kunnolla defendataan tää meidän senkin. Okei, Grey rushas nopeasti. Hyvä tietää. Aha, sä oot jo täällä. Mä ajattelin, että sä olisit vielä lähtenyt tulemaan. Okei, sit sä vaan lähet. Eikö sulla niinku ollut tarpeeksi blokkeja vai mikä on? Okei, siis nyt toi Grey nyt vois vähän rauhoittua. Mä en tiedä, kuka on meidän niinku primary target niin sanotusti tässä pelissä. Niin, ja sit mut titregata! Mä en jaksa! Mut siis toi Grey on joku ihan syötäjä. Siis näittekö kuinka nopeasti se... Nyt se tulee jo tänne. Okei, mä musta tuntuu, että siellä on overlay ja se tietää... Et mikä stage, ei välttämättä, mutta mä oletan, että se tietää, mikä Starma on, joten no ei sillä ole väliä, kun valkoinenkin tappaa meitä. Valkoinen, joka mun olisi pitänyt kuolla jo aikaisemmin, jos mua ei siitä regattu. Ja nyt toi Grey tulee tänne ja tappaa, mutta onpa hauskaa. Grey, jolla on jo prottu, joten me kuollaan sille. Ei kuollakaan, koska me ollaan vaan parempia. Aloitan, että se tulee tänne uudestaan, mutta mä nyt menen tonne timantelle silti. Itse valkoinen oikeesti, sen olisi pitänyt kuolla. Ja mitä sä nyt täällä teet? Mene nyt muualle siitä. Se Grey menee midiin. Okei. Ja tää pelle seuraamaan. Joo, kiikki. No hienosti käytit sun 4 kultaa, mulla ei oo pediä, kannattaisiko katsoa sinne oikealle scoreboardiin. Joo. Nyt voit sitten miettiä, että mitäs tyhmyyksiä nyt menin tekemään. Ja kiitti kun annat mun hiilata tässä samalla. Noniin, nyt ollaan full HP. Anna vaan. Tuu vaan tänne sanoa, niin. Eikö pärjää, mut se Grey on siellä midissä nytte. Voiko se please mennä jonkun baselle tai jotain? Eikä homma Emeralde. Okei, kyllä se meni tonne Bluelle. No nyt se kuoli. Meidän pitää varoa, ettei se näe meitä täällä päin, koska se muuten se tulee tänne. Ja mä en oikein tiedä, haluanko mä fightaa sitä. Ihan hyvältä vaikuttaa. Vaikka kyllä kerranhan mä sitä jo fightattiinkin, mutta... No niin, nyt se menee tonne. Se pelaa tosi agrosti sitä ennen, se ei niinku... Mut eikä sinänsä. Ihan hyvä taktiikkahan se on, jos vastustaa, että ei mitään parhaita olekaan. Esittäisikö mä sen pedille ennen kuin se nyt menee kuolemaan jollekin? Mitähän me? Tänään on prottu samalla. Ja me voidaan varmaan tosta sen... Onks se ei se pritkenä varmaan sen timantella vai onko? Ei oo. No sit me ei saa prottu kakosta. No sillä on champusti tuolla. Molemmilla on alla. No siellä on ihan hullut vaan, että menossa pelissä tapas se Grey. No, se liikkuu. Tappakaa vaan toisenne siellä pelissä. Herra jestas. Äkän. Mihin se hävisi? Siinä se on. Okei, no me saatiin se tapettua. Onneksi se oli mun mielestä hyvä pelaa. Siis kyllä mä uskon edelleen siihen. Mut kun se pelastui liian ankerosti, se oli se, mitä se teki. Oli kyllä pettevensä, vähän tekis mieli tonne mennä. Okei, se mit näe. Okei, jos se alkaa laittaa tää obsidian, niin mä fireballaan sitä, mutta... Mitä? Tulee nyt tulos sieltä.
Pitääkö mun tulla ottamaan se sieltä? Mun saa olla kuinka paljon aikaa. Me vedä Invis siellä omalla basellas. Okei, okay, yllättäen me oikeesti voitettiin toi peli, vaikka menikin alus vähän huonosti. Ja toi Grey vaikutti hyvältä, mutta se pelasi liian aggressiivisesti, joten ei voi mitään. Joo, kiitos kun katsoit tää video. Toivottavasti nähdään taas huomenna. Muistakaa tilata, muistakaa tykätä. Kohta se 250 tilaa ja... Juu, eiköhän vain ensi toisen videon parissa, jos olisitte vaan moi moi. Ja tosiaan ilmoitukset päälle, niin näette milloin striimaa, koska sitäkin on tehnyt nyt pari kertaa tässä joku viime 7 päivän aikana tai jotain semmoista. Moro!